Tervehdys kaikille. Mun nimi on Riikka Puusniekka ja mä työskentelen Espoon kaupungilla erityissuunnittelijana hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen asioissa. Ja tällä valtuustokaudella työskentelen myös ohjelmapäällikkönä tällaisessa Hyvinvoiva Espoo-ohjelmassa, josta olen luvannut myös tänään täällä teille vähän kertoa. Katsotaan, minkä verran mä pystyn kirimään aikataulua, mutta varmaan pikkusen ylittää sovittiin, että noin sen puoli tuntia voi kuitenkin pitää. Yritetään nyt tsempata kaikilla varmaan nälkä mahassa jo kurniin. Mä ajattelen, että mä puhun ihan lyhyesti siitä, että mitä tällaiset kehitysohjelmat on, mitä se tarkoittaa meillä ja miksi me ollaan juuri päädytty tällaiseen tematiikkaan, tämmöiseen mielen hyvinvoinnin edistämiseen tässä ohjelmassa. Ja sitten vähän kerron siitä, mitä me ollaan tuossa viime vuoden aikana jo ehditty tänä ohjelman äärellä tehdä. Meillä tehdään toista valtuustokautta tällaisia kehitysohjelmia ja niitä tällä valtuustokaudella on 4 kappaletta, ne on tuossa lueteltu ja niistä varmaan nimistä huomaatte jo sen, että ne on tällaisia kunnan, hyvin keskeisiä kunnan tehtäviä, mihin nämä kehitysohjelmat niin kuin keskittyy. Näillä kehitysohjelmilla kullakin on omistaja ja kahdella näistä ohjelmista on omistajana kaupunginjohtaja. Yhdellä on elinkeinojohtaja ja yhdellä on sitten perusturvajohtaja tällä Hyvinvoiva Espoo-ohjelmalla. Ja se, että näillä on tämmöiset korkean luokan omistajat näillä ohjelmilla, niin kertoo siitä, että nämä on hyvin keskeisiä niin kuin tämmöisiä strategisia ohjelmia meillä. Näitä ohjelmia ohjaa ohjausryhmät ja mä luulen, että on sillä tavalla poikkeuksellista kansallisestikin, että niissä ohjausryhmissä meillä on puolet luottamushenkilöitä ja puolet sitten meitä virkamiehiä eri toimialoilta. Eli 10 hengen ohjausryhmä ja puolet siitä on tosiaan luottamushenkilöitä ja puolet sitten virkamiehiä. Ja se ohjausryhmä on istunut alas yhdessä miettimään, että mitä tämä ohjelma pitää sisällä, että millaisia toimenpiteitä me sinne laitetaan. Ja ohjausryhmä myös istuu säännöllisesti alas niin kuin tarkastelee sitä, että eteneekö ohjelma sen suuntaisesti, mitä on sovittu. Ja meillä tuossa Hyvinvoiva Espoo-ohjelmassa luottamushenkilöt on ilokseni olleet myös tosi aktiivisesti mukana ihan toimenpiteissäkin, että meillä ollaan yhdellä rintamalla myös niitä asioita tehty. Se on ollut tosi musta jotenkin mukava tapa tehdä töitä, ihan erilainen, mitä aikaisemmin on tällä uralla päässyt tekemään. Yhdessä luottamushenkilöiden kanssa ja jotenkin siitä koko ajan se asukkaiden niin kuin ääni on silloin tosi hyvin läsnä. Nämä ohjelmat on luonteeltaan sellaisia, että näillä etsitään ratkaisuja tällaisiin strategisesti keskeisiin haasteisiin. Ajatellaan, että sellaisiin juttuihin, mitä yksikään meidän toimialoista ei pysty yksinään ratkaisemaan. Toivotaan myös kumppanuuksia, aktiivisesti kumppanuuksia näihin niin kuin yrityspuolelta ja tietysti kolmannen sektorin puolelta. Ja näillä on oma budjetti, ei mikään jättisuuri, 200 000 per ohjelma per vuosi, mutta se on antanut sellaista niin kuin itse ajattelen ehkä tähän hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työhön sellaista väljyyttä, että on voinut tehdä vähän muutakin, että se ei ole ainoastaan narulla työntämistä ja yritän niin kuin eri toimialoja saada tekemään asioita ja budjetoimaan siihen omaan budjettiinsa, vaan mulla on myös itsellä vähän sellaista rahaa, mitä mä oon pystynyt sitten hyödyntämään tässä sitten tämän ohjelman eteenpäin viemisessä. Toivotaan myös, että me jalkautettaisiin näiden ohjelmien kautta EU-rahaa ja haettaisiin ulkopuolista rahaa, mutta se on aika pitkä tie ja iso juttu, että EU-rahojen hankkiminenkin esimerkiksi. Mutta toi Antti Anttonen tuossa eilen puhui siitä, että täällä Hollolassa hyvinvointisuunnitelma kulkee nimellä hyvinvointiohjelma. Ja ihan ehkä tässä selvyyden vuoksi on sen, että meillä on sit lisäksi valtuustokauden hyvinvointisuunnitelmat, että lapsille, nuorille, työikäisille ja ikääntyville omat hyvinvointisuunnitelmansa. Ja tämä on sitten niinku ikään kuin tämmöinen extra boosti ehkä vähän tähän ja keskittyy enemmän sitten tiettyyn tematiikkaan. No. Mihin me ollaan sitten keskitytty, niin erityisesti mielen hyvinvointiin tässä ohjelmassa. Tässä taustalla on monia tekijöitä, miksi tällaiseen ratkaisuun päädyttiin. Yksi on se, että Espoossa väestö kasvaa noin 4000 ihmisellä vuodessa. Se on aika kova tahti ja mikään palvelu ei niin kuin riitä. Se ei ole kovin kestävä niin kuin sillä tavalla se kehitys, että jos me joudutaan koko ajan kasvattaa meidän palveluita samassa tahdissa. Tietysti joitakin palveluita on pakko kasvattaa, mutta että jos ajattelee esimerkiksi sote-palveluita, niin ei me voida niin kuin olla siinä kierteessä, että koko ajan pitää kasvattaa ja lisätä niin kuin palveluja. Ja meillä on silloin tietysti mietittävä niin kuin erityisesti sitä, mitä me voidaan tehdä ensin ennalta, niin että ei me tarvitsisi niin kuin, että me päästä siitä, että ihmiset ohjautuu esimerkiksi nyt sote-palveluihin. Se oli yksi syy siellä taustalla ja toki sitten tietysti se, että jos mietitään tätä mielen hyvinvoinnin tematiikkaa, niin tietysti se, että,
että se on yksi suurimmista toimintakykyä, työkykyä heikentävistä asioista. Se painoi paljon vaakakupissa. Sitten se, että me oltiin valmistettu hyvinvointisuunnitelmia, se oli joka ikisessä ikäryhmässä noussut vahvasti esiin, että mitä me voitaisiin tehdä näiden niin kuin mielenhyvinvoinnin edistämisen äärellä. Toisaalta, miten me voidaan tehostaa niitä palveluja, mutta että mitä me voidaan tehdä ennen. Ja sitten jotenkin mä huomasin, että siinä keskustelussa oli vähän sellaista klangia, että me ei oikein tiedetä, mitä oikeastaan se ehkäisevä työtä mielenhyvinvoinnin edistämisen äärellä on, että aika vahvasti se keskustelu aina meni siihen ongelmatiikkaan ja siihen, mitä me voidaan sitten näiden ongelmien kanssa tehdä. Ja jotenkin oli, mä koin, että on hyvä lähteä purkamaan ikään kuin sitä myös ja pohtimaan meillä ääneen, että mitä tämmöinen ehkäisevä työ tämän mielenhyvinvoinnin äärellä oikeastaan onkaan. Ja olen halunnut lanseerata meillä tämmöistä voimavaralähtöistä työskentelyä, salutageenista työskentelyä ja se on, siitä on kyllä niin kuin pidetty, että on ollut hyvä juttu, että tämä on tähän suuntaan lähdetty viemään. Ja sitten tietysti ollaan ehkä vähän semmoinen spesiaalikunta, jos tarkastelee tämmöistä hyvinvointitietoa, niin Espoossa, Espoo erottuu edukseen, oli melkein indikaattori mikä tahansa, niin ainakin suurempien kuntien vertailussa, niin oli hankala silleen pohtia, että, tai jotenkin niin kuin niiden indikaattorien valossa, jos katsoo tätä kehityskulkua, niin ehkä nämä mielenhyvinvoinnin edistämisen asiat ja mielenhyvinvointiin liittyvät indikaattorit kertoo sitä kehitystä, että se ei ollut yhtä vahvaa, mitä sitten jonkun fyysisten hyvinvoinnin niin kuin tekijöiden äärellä. Ja nämä oli ehkä niitä taustoja, miksi sitten lähdettiin, ja strategiassa erityisesti sitten se kohta, niin kuin just tämä, että miten me voidaan niin ehkäistä, miten me voidaan lisätä mahdollisuuksia Espoolassa. Se tuli itse asiassa täällä aamunkin puheenvuoroissa, Hollolankin puheenvuorossa, tätä näkökulmaa tuli jo siinä, oliko kunnanjohtajan puheenvuorossa. Me ollaan lähdetty viemään tätä asiaa tällaisen 5 keinon kautta. Nämä 5 keinoa, jotka on kuvattu noissa pallukoissa, on tämmöisiä keskeisiä tutkimustietoon perustuvia näkökulmia, millä voi erityisesti niin kuin vahvistaa sitä mielen hyvinvointia. Nämä 5 keinoa ei ole meidän oma keksintä, vaan me ollaan lainattu ne tuota Briteistä. Siellä jos googlaatte 5 ways to well-being, niin löytyy samantyyppistä tietoa aika paljon. Ja tätä samaa tematiikkaa on niin kuin siellä englanninkielellä luettavissa. Me ollaan toisaalta käytetty tätä 5 keinoa vähän tämmöisenä niin kuin viitekehyksenä tässä ohjelmassa, että ikään kuin ollaan mietitty sitä, että millaisiin asioihin halutaan niin kuin keskittyä tässä kehittämistyössä, mutta että se on ollut meidän ihan vahva tämmöinen viestinnän työväline myöskin tämä kehikko. Ja se, että usein kun puhutaan, niin kuin totesin tuossa äsken näistä mielenterveyden asioista, niin se aina se jotenkin se puhe kääntyy helposti siihen ongelmatiikkaan ja siihen, että ei tämä ole meidän juttu, että sote hoitaa kyllä nämä mielenterveysongelmat ja ihmiset ikään kuin vähän kavahtaa sitä asiaa. Mutta kun sen puheen onkin avannut tällä 5 keinolla siitä, että mitä se mielenhyvinvointi ja mistä se rakentuu, niin se onkin saanut ihan erilaiset ulottuvuudet se keskustelu ja ihmiset onkin ehkä eri toimijat tunnistanut sen oman roolinsa sieltä, että hei, me tehdään tällaisia asioita ja jo, että tämä kuuluu itse asiassa meillekin. Että tämä kyllä suosittelen lämpimästi tämmöisenä puheeksioton työvälineenä myöskin. Ollaan myös käyty paljon keskustelua meidän toimintojen kanssa ihan siitä, että miten nämä asiat näyttäytyy eri toiminnoissa ja voisiko tätä kehikkoa hyödyntää millä tavoin eri työssä. Esimerkiksi sosiaalisessa kuntoutuksessa ovat ottaneet tämän nyt ihan tämmöisen arvioinnin välineeksi sinne ja testaavat sitä, että mitä tällä voidaan ikään kuin arvioida sitä ihmisen niin kuin toimintakykyä sitten on lähdössä. Tullut palveluun ja lähdössä siitä. Viime vuonna aika paljon meidän aika meni ja käytettiin aika paljon resursseja ylipäänsä ihan tällaiseen viestinnälliseen herättelyyn tai mielenhyvinvoinnin edistämisen äärellä. Ja puhuttiin paljon siis näistä 5 keinosta, mutta myös sitten haluttiin herätellä ihmisiä pohtimaan sitä oman ajattelun merkitystä, että kuinka paljon sun omalla ajattelulla, positiivisella ajattelulla on vaikutusta sun niin kuin hyvinvointiin ylipäänsä. Mieli ja keho on tiiviissä yhteydessä ja sillä, miten sä ajattelet ja millaisia kemikaaleja päästäisiin lähetäs kehoon, niin se vaikuttaa moniin fyysisiin terveyden niin kuin asioihin myöskin, niin kuin tiedätte. Ja yksi tällainen herättelijä, meillä on tämmöinen päivän paras hetki -kampanja ja siinä niin kuin ihmisiä haastattiin pohtimaan juuri nimenomaan tätä asiaa, että mikä sen oman ajattelun merkitys on. Nostettiin vähän sellaisia arkisia ärsyttäviä asioita siinä esiin ja sellaista, mistä helposti semmoinen sarvi nousee otsaan ja sitten niin kun tuotiin vähän, tarjottiin niin kun toista vaihtoa, että mitä jos pohtisitkin toisen kerran tätä asiaa, että voisiko tämä ollakin itse asiassa sun päivän paras hetki. Tämä kamppis jakautui 3 vaiheeseen. Meillä oli ensin tuossa tuollainen esikampanja keväällä. Siinä vähän kyseltiin ihmisiltä sitä, että myös, että mitkä ne on ne arjen ärsyttävät ja mukavat asiat. Sitten meillä oli tämmöinen
lyhyt viikon pätkä tuossa toukokuussa, ensimmäinen vaihekampanja, ja sitten oli tuossa loppuvuodesta semmoinen viitisen viikkoa, kampanjoitiin vielä sitten niin kuin isommin. Noin ensimmäiset kampanjan vaiheet oli enimmäkseen oltiin somessa näkyvissä, mutta sitten tuolla jälkimmäisellä vaiheella loppuvuodesta oltiin myös tuolla katukuvassa julkisissa, noissa kulkuvälineissä, kauppakeskuksissa ja sitten tietysti mediassa muutoinkin oltiin näkyvissä. Mulla on tuossa muutamia kuvia siitä kampanjasta, niin hahmotatte vähän, mistä oli kysymys. Tässä on tällaisia pussien istuinten selkämysten tarroja. Ja tuossa nyt esimerkiksi toi Bruvi Murron, Hundrasidon Vaar ja Agens Bestastyn, niin tavallaan se, että vaikka olisi kokeita 100 kiloa jäljellä, niin ehkä se saattaakin olla se päivän paras hetki, ja sitten siellä on selvitty vähän, että minkä vuoksi. Ja tällaisia tarroja meillä oli sitten 8000 pusseissa, ja niitä oli 8 erilaista versiota. Tämä siis toteutettiin 3 kielellä, tämä kampanja Espoon. Ainut Suomen kunnista, joka on 3-kielinen, niin 3 kielellä pitää kaikki tehdä. Ja näillä sitten tavoitettiin 1,6 miljoonaa matkustajaa sen perusteella, mitä tietysti bussifirmat ilmoittaa, että niitä matkustajia on yksittäisen 2 viikon jakson aikana. Tämä sitten tietysti tuplaantuu, kun oli 2 kertaa 2 viikkoa. Ja vastaavia toteutuksia meillä oli sitten metroissa, metrojen digitauluissa ja sitten metroasemilla on semmoisia korkeita pari metrin semmoisia digitauluja, niin niillä myöskin. Ja siellä sitten 1,5 miljoonaa näyttöä meillä oli 4 viikon aikana. Ja toi OTC tarkoittaa, että opportunity to contact, eli 6 miljoonaa matkustajaa on sitten niin kun, ollut mahdollisuus tavoittaa näillä tauluilla. Tuossa on vielä sellaisia, tuommoinen screenshot tuolta Facebook-sivulta, Espoon Facebook-sivulta, ja sieltä me tehtiin tällaisia orgaanisia postauksia, eli sieltä Espoon kaupungin niin kuin verkkosivun kautta, ja sitten meillä oli lisäksi tällaisia kohdennettuja niin kuin viestintää, maksullista viestintää, mitkä oli kohdennettu sitten eri ikäryhmille niin kuin tuon Facebookin kautta, ja sitten tuolla Instossa, Instastoriesina vietiin nuorille. Et käytettiin tällaisia erilaisia niin kuin kanavia tässä kampanjoinnissa. Sitten meillä on ollut sen lisäksi ollaan yritetty tavoittaa ihmisiä tällä niin kuin herättelymentaliteetilla niin tällaisten voi hyvin luentojen kautta. Meillä on ollut oli puhumassa Maarat Kallio ja Frank Martela tuossa viime vuoden puolella ja ne oli niin suosittuja ne puheenvuorot, että me toteutettiin ne tänä keväänä uudelleen ja tuossa pari viikkoa sitten esimerkiksi Tapiola-salissa Maarat Kalliolta oli kuuntelemassa 750 ihmistä, niin se oli ihan, tupa oli täynnä sielläkin. Ja nyt sitten toinen 5. on tulossa Frank Martela uudestaan ja syksyllä sitten Sainmark myöskin. Ja tässä on myös ideana, että puhutaan näistä mielen hyvinvoinnin asioista ja siitä, että miten sä voit itse niin kuin vahvistaa omia voimavarojasi. Ja näiden starojen lisäksi ollaan toki jalkauduttu itsekin aika paljon erilaisiin tilaisuuksiin puhumaan, mutta en viitsinyt niitä tässä nyt sen enempää kuvata. Mutta sitten meillä on ollut aika aktiivista printtiviestintää myöskin. Ollaan tuossa vasemmalla puolella kuvakaappaus on Espoo-lehdestä. Ja meillä on Espoossa ilmestyy tämmöinen Espoo-lehti ja sitten Länsiväylä, jonka liitteessä ollaan oltu näkyvillä näillä asioilla. Ja sitten tietysti verkossa ja henkilöstölle sitten, tuossa on tuommoinen vieteri, niin meillä on 14 000 työntekijää Espoossa, niin tämä menee kaikille työntekijöille. Ja sitten tietysti erilaisilla intran niin kuin, ja tämmöisissä uutiskirjeissä ja muussa. Mutta tämä on ehkä ollut sellaista niin kuin yleistä kaikille kohdennettua viestintää, ei mitenkään niin kuin täsmäviestintää. Ja jos mä vielä palaan tuohon, nyt me ei jatketa tänä vuonna niin kuin tämän tyyppistä niin kuin kampanjointia, mitä tässä. Ja tietysti tästä me ei tiedetä, miten hyvin tämä olisi onnistunut tavoittamaan ihmisiä. Meillä ei tehty mitään sellaista niin kuin tutkimusta siitä, että oltaisiin lähdetty soittelemaan esimerkiksi ihmisille, että miten te niin kuin tämän otitte. Mutta toki tämän ohjelman lopussa on tarkoitus sitten kartoittaa, että miten ylipäänsä tämä viesti on mennyt läpi. Mutta tänä vuonna me niin kuin jatketaan tämän kampanjan äärellä niin, että mahdollisesti vammaisten ihmisten kanssa lähdetään miettimään sitä, että koska tässä ei ole mitään kohdennuksia kellekään erityisryhmille, että mitä tämä tarkoittaisi vammaisten ihmisten näkökulmasta ja miten sitä voisi lähteä heille tämän tyyppisiä asioita viestimään. Mahdollisesti sitten tehdään tällä kampanjan ilmeellä jotakin, jos näyttää siltä, että se on hyvä idea heidän mielestään. Ja tehdään yhteistyössä esimerkiksi nuorten kanssa, niin että nuoret nappaa nyt on 5 keinoa ja nuorisopalvelut on siinä mukana ja lähtee itse työstämään videoita siitä, että mitä tämä 5 keinoa tarkoittaa heille ja miten sitä voisi sitten niin kuin heidän elämässään niin kuin hyödyntää ja
Ja sitten yhteistyössä tässä vielä koulut mukaan niin, että koulu- ja terveystiedon opetukseen, että voisiko sitä käyttää ikään kuin niitä nuorten videoita alustuksena siellä näiden asioiden käsittelyyn. Ja paljon muitakin ideoita hyviä on sieltä nuorelta tullut. Ja sitten yksi toinen idea, mikä tässä kampanjoinnin niin kuin jatkona on se, että senioriyhdistykset oli yhteydessä ja toivoi, että niin kuin lähdetään tekemään heille ikään kuin tämmöistä alustusmatskua tästä samasta, mitä he voisivat katsoa siellä niin kuin yhdistysten tapaamisissa ja työstää näitä sitten sen alustusten pohjalta tämmöisiä niin kuin käytännön niin kuin jalkautumisjuttuja, että miten saadaan leviämään sitten niin kuin erilaisten toimijoiden käsiin tätä tämän tyyppistä kampanjointia, niin lähdetään sellaisia testaamaan tänä vuonna. Mutta sitten, että tämmöisen yleisen kampanjoinnin osalta ehkä se asiat oli siinä, mutta että sitten mulla on haluttu tietysti sitä osaamista myös lähteä vahvistamaan. Ja napattiin Suomen mielenterveysseuralta tämmöinen mielenterveyden ensiapu tai mielenterveyselämäntaitona koulutus, miten sitä haluaa kukin kutsua, sillä lapsella on monta nimeä. Ja tämä on tämmöinen koulutus, joka on kaksipäiväinen koulutus ja keskittyy nimenomaan tämmöiseen voimavaranäkökulmaan. Ja me ollaan tarjottu meidän kaupungin henkilöstölle ja sitten kumppaneille, niin kuin kolmannelle sektorille ja oppilaitoksille myös mahdollisuutta osallistua tähän koulutukseen ja koulutettu meiltä myös omaa tämmöistä kouluttajapoolia. Viime vuonna sitä pilotoitiin sillä tavalla, että meillä kävi 106 ihmistä tämän peruskoulutuksen ja 24 henkilöä eri palveluista sitten myös tämän ohjaajakoulutuksen. Ja haettiin ikään kuin vähän sitä kokemusta siitä, että miten tämä toimii liikuntapalveluissa, miten tämä toimii kulttuurissa, miten tämä toimii vanhusten palvelussa. Että oli semmoinen aika laaja joukko eri toimialoita mukana niissä koulutuksissa väkeä. Tänä vuonna ollaan jatkettu ja ollut aika paljon kouluväkeä nyt mukana tänä vuonna. Ja sitten esimerkiksi nyt itse olin vetämässä tällaista koulutusta tuossa viime ja edellisviikolla, niin oli sit myös järjestöjen porukkaa aika hyvin, että mä niinku ajattelen, että järjestöjen kautta me sitten saadaan jalkautumaan niinku ikään kuin niille heikommassa asemassa oleville tahoille myöskin tällaista viestiä. Ja sitten esimerkiksi meidän oma niinku henkilöstö on vetänyt maahanmuuttajapalveluista, ketä osallistui, niin esimerkiksi arabiakäisille naisille tällaisia ryhmiä ja sitten sosiaalisen kuntoutuksen puolella on niinku tää lähtenyt jalkautumaan sitten meidän niinku omien kouluttajien kautta sitten kaupungin sisällä. Mutta haasteita ei ole mikään helppo juttu todellakaan viedä eteenpäin tätä. Tuossa äsken mainitsin jo vähän, että ollaan käyty keskusteluja aika paljon toimijoiden kanssa, meidän eri niin kuin toimialojen palvelualoiden kanssa, ja mietitty sitä, mitä tämä tarkoittaa niin kuin kenelläkin. Ja tämän tueksi olen halunnut lähteä myös tekemään tällaista mielen hyvinvointia edistävän kunnan merkkiä tai sertifikaattia. Osalle tämä asia on ehkä jo vähän tuttukin tästä porukasta. Ja tässä on yhdessä Suomen mielenterveysseuran kanssa lähdetty miettimään sitä, että miten me saataisiin ikään kuin sellainen työkalu kunnille, joka auttaisi hahmottamaan sitä, että onko meidän kunta mielen hyvinvointia edistävä kunta. Ja tämä on ehkä sellainen, mikä on aika alkumetreillä vielä. Tässä on käyty Kuntaliiton kanssa keskustelua ja kiinnostusta sieltä myös löytyy. Mutta että ehkä itse toivoisi sellaista kehittäjäkumppania tai kehittäjäkumppaneita, erikokoisia kuntia tähän mukaan. Ja Kuntaliitto, kun tavattiin heitä, niin toivoi sellaista, että tähän rakennettaisiin myöskin sellaista työkalupakkia, jota kunta voisi sitten hyödyntää, eli ikään kuin siellä olisi valmiina myös niitä työkaluja, että jos niin kuin huomaa, että joku tietty asia ei oikein toimi siellä omassa kunnassa vielä tai ei ole vahvoilla, niin sieltä olisi suoraan niitä työkaluja. Minusta oli hirveän hyvä idea. Mutta mä heitän vähän niin kuin palloa tässä nyt teille ja toivon teistä kehittäjäkumppaneita tähän. Sitten mä oon nostanut tuohon kumppanuusfoorumin tähän kohtaan. Tämä toki ei liity pelkästään mielen hyvinvoinnin edistämiseen vaan ihan muutenkin, mutta täällä vahvasti jossakin Hollolla puheenvuorossa tuli myös siitä yhteisöllisyydestä ja siitä niin kuin yhteisöjen merkityksestä ja kolmannen sektorin merkityksestä. Ja meillä ei oikein ollut sellaisia rakenteita Espoossa niin kuin tällaiseen poikkihallinnolliseen ja hyvinvoinnin terveyden edistämisen äärellä käytävään keskusteluun niin kuin eri kolmannen sektorin järjestöjen kanssa. Ja on lähdetty rakentamaan tällaista kumppanuusfoorumia ja tarkoituksena on nimenomaan kytkeä tätä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen niin kuin tavoitteita, tämmöistä, että vietäisiin yhdessä samassa linjassa, ikään kuin meillä on samanlainen näkemys siitä, että minkälaisia asioita pitää niin kuin edistää kaupungissa ja mikä sitten kenenkin rooli tässä voisi olla, voisi niin kuin tämä jäntevöittää monella tapaa tätä yhteistyötä järjestöjen kanssa. Meillä on vaan se haaste, että meillä on Espoossa 3000 järjestöjä ja yhdistystä, että olen miettinyt, että miten mä tämän homman otan hanskaa, mutta kyllä mä luulen, että se jotenkin järjestyy.
Sitten mä otin tuohon vielä muutamia, tämä on mun viimeinen, ja muutamia juttuja tuota, siitä, että mitä muuta tämän ohjelman puitteissa on tehty, että tulee vähän niin kuin käsitystä, mitä muuta kuin kampanjointia ja tuota, osaamisen vahvistamista ollut. Me ollaan työstetty Suomen mielenterveysseuran kanssa, meillä on varhaiskasvatus ollut mukana työstämässä lapsen mieliaineistoja maahanmuuttajille. Tuossa sanoin aikaisemmin, että meillä on 4000 väestövauhtia kasvaa, niin kuin väestö, 4000 asukkaan väestövauhtia, niistä suurin osa on siis ulkomaalaistaustaisia henkilöitä, joita meille tulee. Ja tämä on niin kuin iso juttu ja siellä monissa ryhmissä on isoja mielenterveydellisiä haasteita, ei ole välttämättä sellaista niin kuin terminologiaa edes käytössä, kun puhutaan mielen hyvinvoinnista. Niin tämän niin kuin teeman työstäminen yhdessä maahanmuuttajataustaisten kanssa on tosi tärkeää. Ja siihen liittyen meillä on myös tämmöinen Haija-mobiilisovellus arabiankielisille nuorille, tämmöistä psykoedukaatiota on tarkoitus tarjota sen mobiilisovelluksen kautta, sitä lähdetään kehittelemään nyt tässä tämän kevään aikana vielä. Ja tuota, viime keväänä tehtiin tämmöisiä nopeita kokeiluja yritysten kanssa, eli halutaan yhä enemmän toimia tällaisena alustana yrityksille myöskin Espoossa, niin että tuota, mahdollistaa tämmöisten yhteiden kehittäminen, yhteiset kokeilut. Ja tämä oli yksi sellainen, haettiin digitaalisia ratkaisuja nuoren mielen hyvinvoinnin edistämiseen. Hyviä ideoita ja ehkä siinä yhteiskehittämisessä tietysti myös sen yhteisen ymmärryksen niin kuin kasvattaminen niin kuin myös nyt yritysten ja toimijoiden kanssa, että vaikka ei välttämättä aina näistä lähteistä, näistä nopeista kokeiluista tai jotain niin kuin sellaista, tulisi sellaista työvälinettä, joka otetaan käyttöön, niin siinä on paljon muitakin hyötyä. Sitten mä aloittan tuon terveysluontopolun nostin tuohon, sitä ollaan tällä hetkellä kasaamassa. Se lähti Olari-seuran eli tämmöisen asukasyhdistyksen aloitteesta, että he haluaisivat lähteä tekemään tällaista ja haluaisivat kehittää sitä omaa aluettaan. Ja tämä istui erinomaisesti niin kuin tämän ohjelman tematiikkaan. Ja minusta on ollut älyttömän hienoa myös tehdä tota, ihan konkretiassa asukkaiden kanssa juttuja. Tässä on meillä myös ympäristömuotoilu ollut mukana tätä kehittämässä. Ollaan tehty sellaisia rastipisteitä tuonne polulle, missä niin kuin eri ikäisille ikäryhmille niin kuin on erilaisia tehtäviä. Ja nimenomaan tässä myös tällaisia läsnäolotaitoja, tunnetaitoja ja tämän tyyppisiä juttuja myös niin kuin harjoitetaan tuolla polulla. Sitten toki siellä on paljon muitakin, että siellä on alueella kouluja ja päiväkoteja, jotka on halunnut myös, että siellä on sen tyyppisiä tehtäviä, että lapset ja nuoret pääsee myös siellä niin kuin tekemään juttua. Kesäkuussa on tarkoitus avata toi. Noista verkkosivuista en ehkä sen enempää sano, mutta että ehkä semmoisena pallonheittona myös sinne teille ja toiveena tämmöiseen kumppanuuteen, että voisi lähteä miettimään sitä, että mitä on tämmöinen digiaika tässä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä, että mitä en tarkoita verkkosivuilla perinteisiä verkkosivuja, vaan sitä, että mitä se voisi palveluna olla kuntalaisille, mikä on kunnan rooli tällaisessa hyvinvoinnin edistämisessä niin kuin verkon kautta. Sen hahmottamista tässä yritetään ja erityisesti nyt sitten tässä ohjelmassa tämän mielen hyvinvoinnin näkökulmasta, että mitä me voitaisiin tarjota kuntalaisille niin, että heidän olisi helpompi ottaa koppia oman mielen hyvinvointinsa edistämisestä. Kiitos.